Villenieminen, minkälainen pelaaja Aleksanteri Parppo on? Sassa on nuori ja lupaava ja hyvä kahden suunnan pelaaja ja tekee muista pelaajista parempia. Sen enempää ottamatta kantaa hänen taitotasoonsa. Minkälainen merkitys Sassalla on joukkueelle? Suuri merkitys, niin kuin sanottu, että hän pelaa kumpaankin suuntiin hyvin ja pysyy ennen kaikkea pois jäähyaitiosta. Ja tekee tosiaan, niin kuin sanottu, niin muista pelaajista paremmin. Miten Sassa, millainen pelaaja Nieminen on? Se on myös monipuolinen pelaaja. Välillä kyllä surffailee tuolla kentällä, mutta sitten kun sen näkee sieltä kentältä niin ja löytää, niin voi tulla tuhosaan jälkeen. Ja pystyy pelaamaan myös puolustuksessa ja hyökkäyksessä ja sentteriä laitoja. Varmaan puolustajia pystyy. Kuinka iso merkitys Niemisellä on joukkueella? Tosi iso merkitys. Mun mielestä niin kun on varakapteeni, niin puhuu paljon kopissa, en tiedä onko järkevää, mutta kuitenkin puhuu, ettei olla ihan kirkossa siellä kopissa ja näyttää esimerkkejä jäällä. Millainen Parppo on kenttäkaverina? No, ketjukaverina Sassa on hyvä, mutta välillä hän niin kuin viettää vähän suurimman osan aikaa jäähyaitiossa, että on niin kuin viime aikoina muuttunut ongelmaksi tämä niin kuin kentällä pysyminen. Ja sitten tietysti semmoinen, että mä oon itteni aina tituleerannut semmoisessa luonnollisessa maalintekijäksi, mutta tämä kausi on näyttänyt, että mä oonkin syöttökone ja Sassa on se maalintekijä. Että kyllä tässä osat vaan kääntyy, näin tälläkin ikää vielä pystyy niin kuin muuttuu ja osat vaihtuu. Minkä sellainen Jannua Parkkovi niin kuin kaukalo ja jäähallin ulkopuolella? Todella äänekäs ja tuolla kaupungilla mopoautolla ajellaan pihalla vaikka on 20 pakkasta ja pidetään itsestä iso ääntä ja meteliä ja välillä joutuu vähän rauhoittamaan nuorta poikaa. No, mitäs Sassa Nemosta, minkälainen kenttäkaveri Heiminen on? No, yleensä ollaan niin kuin alivoimapari, pelataan alivoimaa, mutta ikinä ei päästä kentälle samaan aikaan kuin maasia jäähyboksella tai joko Ville on. Mutta muuten on ihan pelikielossa. Hyvä. Pelikielossa. Muuten on ihan hyvä, että kuten hän sanoi, että hänhän mulle koko ajan syöttelee. Mä en ole varmaan vielä aika saanut syöttää vapaa sille. Mites onko kokeneelta Niemiseltä tullut arvokkaita vinkkejä ja muuta omaan pelaamiseen? No, aika paljon on tullut niitäkin, mutta välillä on toisista korvasta sisään toisesta ulos. Suurin osa on jäänyt. Mites Ville? Teitäkin seuraa paljon nuoret tulevat kovat pelaajat, niin mikä on semmoinen asia, mistä nuoren kannattaisi ottaa mallia Parkkovin pelaamisesta? No, tietysti semmoinen kokonaisvaltainen pelaaminen, mutta se semmoinen niin kuin kunnianhimo ja tähän niin kuin päivittäiseen tekemiseen niin kuin panostaminen. Se on ehkä se suurin. Ei ehkä semmoista yksittäistä asiaa tuolta jäältä, koska no tietysti voi sanoa pelisilmä, mutta sitä nyt, ne on niitä oikeita ratkaisuja ja niitä nyt ei, tietysti niistä voi ottaa mallia, mutta ehkä Sassalla kuitenkin se päivittäinen tekeminen tuo niin kuin harjoituksissa, reeneissä ja vapaa-aikana. Miten Sassa, mistä nuorten kannattaisi ottaa Niemisestä mallia? No, tuommoinen voiton halu tai voiton hinta, että joka tilanteessa haluaa antaa kaikkensa ja haluaa voittaa. Ja iästään huolimatta treenaa todella paljon ja kovaa ja pakko on vielä rautaisessa kunnossa. Kiitos. Sitten molemmille, niin jos Ville aloittaa, niin miten oma kausi on sujunut? No joo, henkilökohtaisesti tietysti on ollut hiukan ehkä yllätyksellinen kausi. Loppujen lopuksi onko se sitten ollutkaan yllätys? No ehkä muutamilla asioilla tietysti, että on ollut tullut maaleja, pisteitä, on luistin kulkenut, jäähyjä on ollut, kaiken näköistä. On ollut niin kuin semmoista niin kuin tavallaan niin kuin tehokasta pelaamista, joka eikä hirveästi yliyrittämistä, mikä on edellisinä vuosina. Että se on ollut yllättävää.
Sasa, sun oma kausi on mennyt omasta mielestä? No, mun mielestä on mennyt ihan ok, mutta tietysti voi parantaa. Alkukausi meni ihan hyvin omasta mielestä, mutta sen jälkeen tuli semmoinen vähän vaikeampi jakso. Ennen jouluun asti ja ei kisatkaan mennyt niin hyvin, mutta sen jälkeen on pystynyt pelaamaan omalla tasolla ja yritän vaan parantaa koko. Playerit lähenee. Mitä lupaat tarjota katsojille playereissa? Samaa mitä runkosarjassa. Teen maaleja ja pisteitä ja yritän ottaa joukkoon. Mites niin Emile, minkälaisena näet tämän vuoden Tapparan, kun mennään tuonne playoffseen? Mitä vahvasti joukkueesta on kyse? Kyllä me valmiina on. Tietysti playoffit on taas pikkusen erilainen peliasetelma ja nousee tavallaan semmoinen paine, niin ehkä se ensimmäinen kierros näyttää paljon, että kuinka meidän peli lähtee käyntiin. Ehkä se on se, mihinkä tässä nyt pikkuhiljaa ruvetaan jo tavallaan niin kuin fiilis nousee ja samalla jännitys ja paineet kasvaa. Yleisö ja fanit on iso osa mennä noihin tärkeisiin peleihin. Minkälaiset terveistä voisi laittaa Tapparan paneelle? Pikkusen tämän kauden aikana on näkynyt semmoista fiiliksen nostoa ja täytyy yksi asia täytyy muistaa. Tappara Fan Club on Suomen suuri fan klubi. Silloin se täytyisi näkyä katsomossa joka ikisenä iltana kovan kannustuksen muodossa. Niin. On paljon paneja pitää ääntä, niin miten se vaikuttaa pelaajan peliotteisiin? Kyllä se tavallaan niin kuin siivittää, tavallaan niin kuin laittaa vähän niin kuin ilmaa luistimiin, että sulla on niin kuin tavallaan semmoinen pieni turbopuusti. Mitä Sassa haluaisi antaa terveisiä faneille? Joka ikiseen peliin kattoo ja kannustaa vieraspeleihin ja kotipeleihin. Uudessa kenttäpelaaja meillä.